Morvan kaikille Soile täällä ja tänään meillä on Minecraft Survival-sarjan ensimmäinen jakso. Ja joo. Meidän survisarja aloitetaan nytte. Mä tällä hetkellä on yksi, mutta todennäköisesti jossain jaksoissa tulee tai mun kavereita mukaan. Ainakin yksi, saattaa olla kaksi. Joo. Ekana aletaan vaan hakkaa puuta tästä, niin... Joku lagi. Hakataan nyt tästä kuusi puuta. Näin, se olisi koko puu. Muutetaan vaan suoraan kaikki tosta. Plankeiksi. Tähän crafteri. Stikkejä. Tässä on crafteri. Craftetään pikakse. Käydään hakemaan nopeasti itsellemme tosta nopeaa kiveä. Ja tän jakson tavoite. Pistän tavoitteeksi tälle jaksolle. Ois iron fullit. En mä tiedä, että iron fullit on aika kova tavoite, mutta jotain iron kamaa. Kuvataan saa kaksi iron juttua. Esim. Joku iron helvetti ja iron vaikka pöksyt. Tehdään tuosta noin. Näin. Täältä alkuun löytyy suoraan lehmiä. Näin. No niin. Joo, eli mietin, että jos me mentäis tonne ton vuoren sisään, tehtäis alkuun beissi, tässä vähän kalaa. Vuoren sisään. Meillä ei ole stikkejä ennen kuin päivä tulee. Näillä pärjätään. Pärjätään sillä, mitä meillä on. Vähän järjestellään tuo inventoria. Tässä löytää koalia. Semmoinen juttu, mitä me haluttaisiin löytää. Sitten. Alkaa tulemaan päivä. Hyvä juttu. Eli tänne varmaan jään. Otan tämän crafting tablen ton furnasen mukaan. Ja tota niin. Eli nyt mitä me päivällä tehdään on se. Nyt mennään ulkomaailmaan, niin täällä on varmaan aika paljon vielä mobeja. Mitäs ei oo. Varmaan hakataan tästä vähän näitä jotain eläimia. Näin. Ai niin, siis jos jotakin kiinnostaa, niin
Tää on normaalilla tää maailma. Mä yritän nyt hakata tästä seediä. Hakkaan tästä tätä puuta. Kaksi lammasta. Hain kaksi lammasta silleen mukavasti. Enpä nyt saa mukavasti kahta lammasta. Sitten mä tapan nää lampaat tästä näin. Saan sängyn kohta itelleni. Ne meni mun akse. Näin. Eli mä teen mun baseen tähän. Se on aika iso tavoite, jos mä yritän ihan iron kamaa jo tässä jaksossa. Mä yritän löytää ironia tässä jaksossa. Se on mun tavoite. Mä lähden nyt tähän rakentaa basea. Teen niinku tänne korkusen. Näin. Mä jatkan tähän. Kulmiin. Mä teen jotakin. Suunnittelen jotakin. Crafting tablen tohon. Tehän tässä nyt suoraan. Kolme aksea. Mennään vaan tänne jonnekin. Mä tein myös tähän mobifarmiin sitten, kun mä saan sitä. Mikä tää nyt on? Tän löydän spawnerin. Tai sitten mä rakennan semmosen mobifarmin niinku. Kyllä te varmaan kaikki tietää hei Yksedin hardcoreen. Niin sen tyyppisen mobifarmin, minkä he teki siinä ihan alussa. Joo. Eli mä hakkaan tämän puun vielä tästä. Tämän blokin. Näin. Menen takas tonne mun baselle. Mä otan tässä pari lehmää matkalla. Hakkaan. Tuolla on sugarcaneja. Mä saan waterbugeen. Mä oon niinku... Sanotaan taas tätä sugarcaneja, niin sugarcane viljelmät tulee tähän. Juu. Et sit mä laitan ne sugarcaneit. Mä vaan pistän nyt niitä kasvamaan tähän vähän enemmän. Mulla ei vielä ironi, niin mulla ei oo waterbugettia. Näin. Jääkö siihen kasvamaan? Mä menen rakentamaan sen mun basen. Mukava saa leipääkin sitten, kun mä kasvatan niitä, niin mä saan siitä leipää. Palataan YKK4V6. Aika paljon. Neljä, viis, 6 1 2 3 4 5 6. Sitten näin.
Näin. Toi nyt meni. Tollehan toi on hyvä. Menkööt noin. Ei oo tähän enää. YKK4 näin 6. Tää kulma ei kuulu tähän. Tää kulma hakataan sitten. Aine muun pistä johonkin minne videon fasekämin, jos te haluatte. Tai niinku facecami. Mennään vaikka koblistoneella tänne ylös. Sen tämmösen.